Jarmo Karonen Pori Porjats uudistaa ensi kesänä ilmaistarjontaansa. Kirjurin luodon kaupunkipuistoon rakennetaan laaja musiikkia ja muuta koettavaa tarjoava pääsimaksuton festivaalialue Jatspuisto. Lokkilava palautettiin muutamia vuosia sitten Porjatsin pääkonserttien käyttöön, ja tänä vuonna Estradi tarjoaa myös ison määrän pääsimaksuttomia konsertteja. Ilmaista ohjelmaa kuullaan lisäksi pienemmällä puistolavalla sekä Kirjurin luodon kesäravintolan alueelta löytyvässä teltassa. Uusi alue korvaa perinteisen Jatskadun, jota ei enää tänä vuonna rakenneta osana Porjatsia. Pääsimaksuttomien esiintymislavojen määrä kasvaa, sillä Jatskadulla ilmaislavoja on ollut vain yksi. Laaja pääsimaksuton ohjelmisto Jatspuisto aukeaa yleisölle 13. heinäkuuta ja on avoinna 21. heinäkuuta asti. Koko alueelle on vapaa pääsy keskiviikkoon 18. heinäkuuta asti, mutta Porjatsin pääkonserttipäivinä 19.–21. heinäkuuta Lokkilavan alue on osa pääsimaksullista konserttialuetta. Näinäkin päivinä Jatspuiston muut osat ja esiintymislavat palvelevat festivaalivieraita ilman pääsymaksua. Pääsimaksuttoman ohjelmiston osuus Porjatsissa on valtakunnallisesti katsoen poikkeuksellisen suuri ja tasokas. Muun muassa Alanis Morissette esiintyy ensi kesänä Porjatsissa. Jatspuistossa järjestetään 15.–17.7. myös perinteinen Porjats Kids Festival, joka on pääsimaksuton koko perheen tapahtuma. Porjatsin maksulliset pääkonsertit järjestetään 19.–21.7. Viime vuosilta tutulla konseptilla, johon kuuluu 3 eri esiintymislavaa. Tähän mennessä julkistettuihin esiintyjiin kuuluvat muun muassa Nick